Joo, eli tähän, no niin, iltaa, mä voin sanoa, että hyvää yötä vaan nyt, että joo, että nyt mä tästä ajattelin lähteä nukkumaan, kun rupes väsyttään siemmalla ja kello tulee 1:30, että rupee väsyttään, että ei oikein, nyt tuli vaan stoppi, että enää olutkaan maistu eikä viina maistu ja tuli semmonen pieni stoppi, että rupes niin väsyttää, että oikein ramaseeni, että tekis meni vaan, että tästä lähdetään nukkumaan, että niin. Joo, se olisi nyt hyvät yöt kaikille ja mä painun tästä nukkumaan, että hyvää yötä kaikille vaan. Eli se olisi näihin kuvioihin, näihin tunnelmiin tähän. Joo. Eli iltapäivää vaan. Eli mä nousin nyt josta. Tai. Mä nousin jo aikaisemminkin ylös, mutta mä oon käynyt vaan vessassa. Ja sitten mä nousin nyt vasta niinku virallisesti ylös. Eli kello on 14:45. Kohta 3 tulee, että. Joo, ja sitten. Mä en tiedä mikä mulla on, kun mulla on oikea korva. On niin saatanan tukossa. Se on koko ajan ollut ihan tukossa, ettei kuule kunnolla sillä mitään, että mikäs nyt on, kun ääni on ihan tukossa, mutta nyt se välillä saa sen kuuluu, mutta ei se toimi kunnolla. Eli joo, eli tästä se polkaistaan tää lauantai käyntiin sitten, että tuli vähän nukuttua aika muhkeet unet kyllä, että otetaan tästä vähän niinku lauantaiherkkuja. Mulla on vähän grillisipsejä tässä pikkusen vielä tässä oi. Ja joo, tähän tulun koneelle sitten taas. Että, eli tästä se polkastaan sitten tätä. Niinku sanotaan niinku. Noin, nyt se tunnistaa mut. Pääsen koneelle ja. Joo, eli kyllä se tästä. Tästä vähän. On hyviä. Mä kietasin noin rillisipsit naamariin ja. Joo ja. Nyt vois sitten samalla katsoa, mikä on tuomio tästä puhelimesta. Laitoin äänettömälle. Niin. Avasin ja katson. Mitä sanoo puhelin? Aha, vain yksi puhelu tullut. Aika omituista, että vain yksi puhelu tullut, vaikka tää on ollut äänettömällä. Ootin, että olisi tullut enemmän, mutta ei sitten tullutkaan. Joo, eli. Joo, ja sitten mä polkasen tästä tän lauantain käyntiin ja katsotaan, että löytyisikö multa vielä tota. Varmaan tänään katselen sit, jos tosta jaksan, niin tota Lapinlahden lintuja sitten tänään voisi katsoa. Ja joo, ja tästä mä en ottanut tästä mintustakaan kuin muutaman paukun. Ja oluttakaan, ei ole tossa oluttakaan kuin muutama olut enää jäljellä, niin otetaan sitten ainakin yksi nyt näin. Yksi kylmä otetaan ainakin nyt tästä, mutta joo, mä jatkan tästä ja otan tämmösen kylmän oluen tohon ja tommoista. Ei mulla muuta, että viettäkää oikein hyvä lauantai ja mäkin tässä alan viettelee sitä lauantaita, kun tuli oikein muhkeat unet taas nukuttua. Mitähän se olisi ollut, kun mä heräsin ekan kerran? Olisikohan se ollut 8-9 aikaan aamulla, kun se olisi ollut jotain sinne päin, että yhtään muista tarkkaan. Että kyllä mä kellon katoin, mutta se olisi ollut siinä 8-9 ja nyt se on 3, niin tulee 3 kohta, niin kyllä nukuttu taas tarpeeksi. Joo, niin näihin kuviin, näihin tunnelmiin täältä tähän.